avauspaikan Siikaluoma. Niin sieltä tulee Lamberg saman tien antamaan paineen. Ytterit ei ole mitään tässä hävittävää. Tämä on varmasti kovaa painetta särässä. Pyrkii sinne annettamaan. Hirsovit syöttää ja sieltä tulee Emil Loksasen mestisurran ensimmäinen maali Kim Hirsovitsille. Myös ensimmäinen piste Espoo United paidassa ja peli on 4-2. Lamberin hyvä paine sinne tulee. Tanhua menettää kiekon ja Kim Hirsovits sitten syöttää sinne Emil Loksaselle, joka on aivan vapaana maali edessä ja tilanne 4-2. Joo, siinä vähän jäätiin seisomaan kiekon kanssa turhaan ja sieltä tultiin kyllä hyvin karvaamaan.